Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tällä videolla lähdetään katsomaan ahvenen ja säynnen kalastusta semmoiselta pieneltä joelta. Eli me käytiin kaverin kanssa semmoisella nelipäiväisellä melontavaellusreissulla tuossa noin reilu kuukausi sitten. Ja se tosiaan oli se joki semmoinen aika pieni joki. Ja siinä oli sitten matkalla pieniä lampia ja järviä, joita sitten kalasteltiin siinä mennessämme. Ja nämä pätkät, mitä nyt lähdetään katsomaan, niin on niin kuin viimeiseltä illalta. Eli oltiin jo käyty leiripaikka tekemässä valmiiksi ja lähdettiin sitten läheiselle lammelle vielä ahvenia kalastelemaan, että saataisiin vähän iltapalaa niistä paisteltua. Ja siinähän sitten sivuosuminen tuli vähän säynettä ja haukeekin. Tosiaan kulettiin semmoinen 15 kilometriä sen 4 päivän aikana sitä jokea pitkin ja alkupätkä oli melko se kuiva, eli vesi oli tosi matalalla vielä silloin. Niin vähän välillä pelotti jo kanootinkin puolesta, että miten se kestää, kun piti rymyyttää sitä melko kuivaa joen pohjaa pitkin. Ja piti joitakin pätkiä mennä jopa maitakin pitkin, kun oli vesi niin matalalla. Ja sitten siinä joessa oli sen 15, noin 15 kilometrin matkalla lähemmäs 20 majavan patoa. Eli majavia siellä alueella tuntui olevan tosi paljon. Ja yksi jopa nähtiinkin siellä ihan päiväsaikaa. Ja sitten parina iltana vielä tuli leiripaikan lähelle hännällä läiskyttelemään, eli oltiin jo menty telttoihin ja nukkumaan, oli pimeätä. Pimeätä oli jo siinä, niin kuultiin sitten, kun hännällä kävi majavaisella läiskyttelemässä parina iltana. Kanoottina meillä oli tosiaan semmoinen avokanootti, johon hyvin mahtui 2 henkeä tavaroineen. Eli ei niin hirveästi tarvinnut kiinnittää huomiota, ei sitten miten paljon otti tavaraa mukaan sinne, niin mahtui kyllä hyvin kulkemaan sinne kanootissa. Mutta vielä ennen kuin lähdetään katsomaan niitä itse kalastustilanteita, niin katsotaan vähän noita välineitä tai vieheitä, millä sillä pääasiassa niitä ahvenia ja säyneitä saatiin. Eli kyseessähän on nämä tämmöiset heittoliitsit, eli nämä on sattumafishingin valmistamia liitsejä. Ja nämähän tosiaan käy ihan yhtä lailla niin kuin kesä- ja talvikalastukseen, eli näillä pystyy niin kuin kesäaikaan ihan heittokalastamaan. Nämä soveltuu tosi hyvin just koskille ja joelle. Eli ihan jalokaloillekin, kirjoloille ja taimenelle ja tosi hyvin myös sitten ahvenille. Ja paljonhan näillä tulee myös kaikkea muuta, eli säynettä ja haukea ja kuhiakin kai näillä on saatu. Mutta näitä olisi tosiaan sitten tarkoitus lähteä niin kuin talvellakin pilkkihommissa testailemaan. Aika vähän itse tullut näillä liitseillä kalasteltua ennen, niin nyt ainakin mitä kesällä on kalastanut, niin on kyllä osoittautunut tosi tehokkaaksi. Varsinkin tuolle ahvenille, mitä nyt on itse näillä eniten saanut. Ja tähän mä otinkin jo erikseen nämä 4 parasta ottiväriä, mitä nyt osoittautui sen meidän reissun aikana. Eli 2 on tämmöistä vähän niin kuin ruskeampaa. Tässä on tämmöistä kuparikimaletta tuolla ja sitten tää on tämmöinen vähän niin kuin oliivin väri, niin nuo oli hyviä, mutta sitten myös tietysti tämmöinen pinkki oli tosi hyvä ja tämä punainen, jossa on tuommoinen vähän ohuempi tuo runko. Tämäkin osoittautui tosi hyväksi. Ja sitten muita värejä täällä, esimerkiksi tämmöinen mustaa, hopeeta, valkoista ja punainen tuo alapuoli. Tämäkin oli ihan hyvä väri. Ja tässä on vielä näitä muita värejä. Eli tämmöinen kattaus näitä nyt mulla itsellä on. Ja nämä tosiaan on 4 ja 6 gramman päällä, mitä mulla itsellä näitä on. Ja olihan näitä muistaakseni saatavilla 2 gramman päällä. Eli näilläpä sillä tuli enimmäkseen kalasteltua sen melontavaelluksen aikana. Mutta lähdetäänpä nyt katsomaan itse kalastusta, että miten sieltä sitä kalaa nousi. Thank you.
Mennään tuonne niinku melkeinpä tuonne, mistä lähtee toi joeuoma, tai mistä siis tulee joki. Mennään vaikka siihen johonkin vähän niinku parkkiin vedetään, niin tota voisi siinä kokeilla sitten niitä liitsejä ja jotain pientä lippaa, jos sulla on se pieni lippa. No, nyt kävi nykäisemässä. Vai oliko? Hei, no niin. Se siitä nykäisystä. Pistetään liitsi. Kyllä mä oon ihmeessäni, jos me ei yhtään ahventa saa. No niin. Tää on melkein jo niinku filekokoinen. Se on vähän siinä rajoilla. Mut se on kyllä taas toisaalta todennäköistä, että se on se koko varmaan tätä luokkaa, mitä me tullaan niinku saamaan. Että niin kyllähän näitä, niin jos niinku vähän enemmän tulisi, niin miksei. No tota, tämmönenhän vaihtoehto meillä on, että käytetään haavia ns. Sumppuna. Ei tapeta näitä katoja, ja sitten jos saadaan enemmän, niin se on, saa siellä lillua. Jos ei saa enemmän, niin päästetään menemään. Jos saadaan vaikka 5, niin onhan siinä jo. Kato, siitä niitä vaan nostellaan. Ei tarvitse kun uitta tossa. Niin. Hei, ton jälkeen vaan uitin tossa, niin heti. Vitsittenä on kyllä hyvän näköisiä nämä ahvenet. Kato nyt miten nätti. Oh. Niin nätin värinen tommonen. Taas nykäs. Oi. No nyt on jo pannu karkee. Tämän kokoisia, kun tulis kaikki, niin tai niinku enemmänkin, niin näistä saisi ihan hyvän paistit. Kyllähän meillä ruppee jo paistiahvenet olemaan, tai niinku silleen, että saadaan nyt muutamat makuupalat. Ui, irtys. Oliko sulla, eikö mä just. Ei. Pieni. No nää on vähän niinku siinä rajoilla, että no otetaan nyt niinku kaikki, katsotaan ihan että mitenkä paljon me saadaan. Voi ihan päästä.
päästä niitä niinku. Oli vähän parempi taas. On tää mukavaa hommaa. Ja vitsi miten nättejä kaloja. Kato tätäkin miten tommonen kellertävä. Oi mikä nykäisy. Jos tämä ahveni on iso, tää on kyllä varmaan hauki. Joo. Nyt ei varmaan ahvenia ole tässä kyllä vähän aikaa. Se on ollut kyllä iso ahveni. Kohan ne pihit. Oho, säyn. Niin jo. Komea säänyy. Ei jumalauta. Poseeraappas vähän kameralle, niin mä otan. Auki. Mä olen tää ahven, mutta ei. Oho, nyt on hauki. Irtosko? Isoinen hauki. So far. Oliks ne pihit siellä? Joo. Kiva tämmöisellä kevyellä vaan, se tuntuu paljon isommalta kuin se oikeesti onkaan. Älä nyt kastele. Mä päästän sen pois. No niin. Luppatko olla kiltisti, minä päästän sitä pois. Tuli semmonen 1,5–2 kilon välillä. Sehän oli terävä nykäys. Tää on kyllä hauki. Tai säyn. Säynekö? Onko se säyn? Oh. Kun se aina säynen välillä aina näyttää, että niin, se on tumma tästä. Niin, ja se on vähän ahvenen näkö kuitenkin. Tuossa vaiheessa, noin kuin se on just niin. Mm. Vähän aikaa voi olla. Että. No niin, lopetapas nyt, pääset pois. No.
sait nyt ylähuulin lävistyksen. Pitää kyllä ottaa kuvaa näistä kokonaissaalista.